sehr. Das ist ja Ellie. Ich meine, ohne Sette. Het moet ook al zijn. Nee, maar je hoort het ook niet meer. Dus ik denk dat ik ook bijna sta. Ik zou een zetje op de rakker zijn voor je. Nee, ik denk ook. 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 Ik denk dat ze ook niet meer stijgen. Aika. Tee sen. Oké, perus. Mulla on käynyt aikaisemminkin näin. Perus. Perus. Okei, okay, tää peli ei oo. Mä tätä jo lähtee. Mut siis. Et jos sit kuka oo se puhuu, no puhuuko mä, vaikka se oo se niinku silleen fyysisesti pois. Vaikka mä laittaisin, että se oo sen sun liikkumaan, vaan sieltä puhun niin. Ja osalla mä olin suluissa. Sit mun suussa mä, tai suussa Lydia tai Erika. Oikeas missä uudessa? Start. Mä pelaan tosiaan tän yhden pelin. Mä en tietenkään ole impostor. Täällä on kaksi impostoria. No niin. Jos mietitään, miten toi pitää tehdä toi swipe card, niin siinä pitää yksi. Mitä se on? Nopeasti. Joo. Sitten ei mulla ollut muuta. Moi moi.